Moi taas. Moi. Me tehdään nytten Osa 2. siihen meikkiin haasteeseen. Ja nyt se on mun vuoro. Jep. Ei kai. No niin. Aloitetaan. Ajan. Kauanko tässä kestää? Oliko tää sitä hyvää? Joo. Kaukaa. Mä ajattelinkin just tulla lähemmäs. Toivottavasti mä laitan babyloitti niin kauan kuin sä. Sun naama näyttää niin läpältä, kun sä pistät sitä. Missä tämä vamma pitäisi? Ei mun kaula. Sitten. Yeah. Mun meikkeihin. Aika käy. Mä pelottaa oikeesti. Toi näkyy aika paljon, Hanna. Mitä väriä sä pistit? Valkoista. Näyttää ihan hopealta. Niin sulki näytti. Tätä on kaikista ärsyttävintä ilman peiliä. Jep. Tiedän tunteena aika pitkiltäkin ajoilta, koska on monta kertaa pistänyt ripsariin ilman peiliä. En minkään ton No niin. haasteen takia. No niin, nyt tulee aika paha juttu. Tai rajaus. Oh my god. Onks paha? En mä kerro. Ai niin, sä et saa. Tää näyttää ihan varmasti. Joo, nyt se loppuu, joo. Siinä olikin pikkusen aikaa. Nopea. 5 sekkaa aikaa. Noniin, se meni. Joo, aika meni. No niin, nyt tulee Hannan tuha. Joo, täältä mä näytän siis niinku joka päivä melkein. Joo, ihan Läpällä. Ihan heti tommonen... Yllätyin noin. Okei, noi huuletaan aika kamala. Yllätyin tosta kaikesta. Tää ripsari on ihan ok. Ai ok. No joo, noin vähän silleen Tällaisia kökköreitä. myrkkykökköreitä. Joo, ihan sama. No Mutta niin. tää ripsari on kyllä aika hyvä. Ja rajauskin. Joo, mutta kuitenkin. Juu, siis tämä oli se tämä video. Kommentoikaa aina alas, mitä te haluaisitte, että me tehdään. Ja pahoitellaan, vaikka Tässä on menikin vähän alle, tulos. mutta siis... Siis niinku, kyllä meillä meni 4 minuuttia, mutta siis... Mutta ton äiti tuli pari kertaa puhumaan. Joten me laitettiin pausille. Joten siinä meni vähän aikaa. Että se olisi ollut vähän enemmänkin aikaa. Niin. Mutta... Esim. Oota. Sillä olisi ollut 6 minuuttia. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nyt vasta me oltais lopetettu se. Mut nähdään seuraavan videon parissa. Ootte ihania. Toivottavasti Kiitos nähdään kun pian. katsoit. Ja pistäkää peukut ylös ja tilatkaa kanavaa. Ja... Ei missään nimessä kommentoikaa. jos tykkäätte, niin painakaa peukku. Jos ette tykkää, niin painakaa muutenkin peukku. Nähdään, moi!